Terve! Tämä on lämpötekniikan perusteellinen opetusvideo aiheesta kylläisen veden ja höyryn diagrammi. Eli se on näkyvissä tässä. Ensinnäkin kylläinen alue, niin tässä esimerkiksi on prosessi TS-tasossa. Ja kylläinen alue näkyy tämän viivan alapuolella, eli tässä on kylläinen alue. Niin se rajoittuu nyt osiin, jossa tämä vasen reuna on kylläinen vesi ja oikea reuna on kylläinen höyry. Ja näiden höyryn ja veden kylläiset arvot saa luettua tästä diagrammista. Eli tässä diagrammissa näkyy tässä vasemmassa reunassa tämmöisiä 2 pilkun ja 1 pilkun arvoja. Ja tässä tapauksessa 2 pilkun arvot niin on höyryarvoja ja 1 pilkun arvot on veden arvoja. Ja jos käydään tämän diagrammin nopeasti läpi, niin tässä ylhäällä ensinnäkin näkyy kylläisen höyryn paine P ja sen yksikkö on baareina. Ja lämpötila tässä näin on celsiuksina. Ja voidaan esimerkiksi ottaa tuolta kylläisen höyryn paine 60 celsiuksessa. Tuossa on 60 celsiusta, niin katsotaan sitä vastaava kylläisen höyryn paine on 0,2 baaria. Sen lisäksi tässä taulukossa tosiaan löytyy ominaistilavuudet. Tässä on höyryarvot 2 pilkkua ja vedenarvot. Ja tässä vedenarvojen yhteydessä on tämmöinen pieni mielenkiintoinen yksityiskohta. Huomioikaa, että tämä yksikkö on kuutiota per tonni täällä näin. Eli veden arvo, tuosta luetaan esimerkki nämä 60 asteesta, niin saadaan, että se on 1,017. Eli V,60 on 1,017. Mutta nyt se yksikkö on kuutiota per tonni. Eli se pitää jakaa vielä 1000, jos halutaan se standardiyksikössä kuutiota per kilogramma. Eli kerrotaan tämä 10⁻³ . Ja nyt se on kuutiota per kilogramma. Sen lisäksi tästä löytyy ominaissisäenergia höyrylle, tuossa, vedelle, ominaisentalpia höyrylle, vedelle. Ja näissä kaikissa niin kannattaa lukea tästä yläreunasta, koska se on SI-järjestelmän yksiköissä kilojouleja per kilogramma. Jos lukee näistä alareunasta, niin sieltä tulee kilokaloria per kilogramma, vanhat yksiköt. L on latenttilämpö, se on höyrystymislämpö, eli faasimuutosentalpia. Ja sekin löytyy tästä ylhäältä niin SI-järjestelmän yksiköissä kilojouleja per kilogramma. Ja sitten on vielä ominaisentropia höyrylle ja vedelle. Ja samalla tavalla lukekaa yläreunasta. Alhaalla vielä lämpötilat kelvineissä. Mutta tosiaan nämä on nyt arvoja kylläiselle vedelle ja kylläiselle höyrylle. Mutta mitä jos halutaan esimerkiksi entalpia-arvo kylläiselle seokselle tänne jonnekin välille? Niin senhän saa tästä näin silleen, että sanotaan, että höyryllä on joku massaosuus X, mitä merkitään, että se on höyryn massa per kokonaismassa. Kokonaismassa koostuu veden massasta mb ja höyryn massasta mh. H. Ja annetaan nyt esimerkiksi, että tämä on nyt vaikka höyryn massaosuus on 0,5. Ja katsotaan esimerkinomaisesti seoksen entalpia ja otetaan vaikka lämpötilaksi 120 astetta. Ja tuosta 120 asteesta niin katsotaan ensin mikä on höyryn ominaisentalpia ja sitten katsotaan mikä on veden ominaisentalpia. Karkeasti voidaan nyt sanoa tässä näin, että höyryllä ominaisentalpia on noin 2706. Merkataan, että H pilkku, sen saa 20, niin on 2706 kilojouleja per kilogramma ja H pilkku, eli vedelle tuossa samassa lämpötilassa, niin tuosta saa noin 500. Ja kaava, mitä lasketaan seoksen entalpia, niin seos on yhtäkö höyryn massaosuus kertaa höyryn ominaisentalpia plus veden massaosuus, joka on nyt 1 miinus höyryn massaosuus kertaa veden ominaisentalpia. Ja tässä tapauksessa se olisi nyt 0,5, joka on höyryn massaosuus kertaa tuo 2000
706 kilojoulia per kilogramma plus 1 miinus 0,5 on 0,5 kertaa tuo 500. Ja tälle seokselle tulisi nyt ominaisentropyaksi noin. Tuosta tulee 1353 ja siihen lisätään 250. Eli 1500, 1603 kilojoulia per kilogramma. Ja tosiaan tämä diagrammi jatkuu tässä ylhäällä 200 celsiukseen asti ja täällä alhaalla lämpötila jatkuu aina tuonne kriittiseen pisteeseen asti 374,15 celsiukseen.